Tässä on Katja Holman välähdyksiä. Heinäkuu, paarmakuu. Isä lyö seipäitä maahan. Äiti nostaa heinää kuin voimanainen. Minä haravoin perässä. Hikeä, hikeä. Sisko tuo kylmää mehua. Heinäkuu, ukkoskuu. Nuhvetti pörisee. Seisten yllän painamaan kytkimen pohjaan. Heinää lentää kärryyn. Kiire, kiire, mustia pilviä vyöryy yli taivaan. Heinäkuu, heinäkuu, ladossa tuoksuu kesä. Lämpö, kukkaniityt. Ohut lakana riittää peitoksi. Nukuu, nukuu. Uni kietoutui pisteleviin heiniin.